Kotoa läksyt. Monesti olen kotoa lähtenyt ja yhtä monesti sinne tullut. Aina ovat ovet auenneet ja lämpöinen peti ollut. Astellut pihalla, hiekan tai nurmen, kengin tai paljain jaloin. Välillä jokin pistänyt on ja välillä koste on nurmi. Monet opit saanut olen sieltä, huomautus pahastakin tullut. Kasvanut kaiken sen ohessa ja matkanut maailmalle. Maailma avara haasteinen on lisää haasteita tuonut. On monesti laittanut miettimään, et miten olisin ilman kotia siellä ollut. Jos en oppia kotoa saanut. Teksti Rita Vähäkuopus.